Tämän kerran demossa aiheena on ohjelmointitehtävän 18 malliratkaisun suorittaminen. Meidän tehtäväanto näyttää tältä. Eli tuommoinen, ja mitä tietoja me tässä nyt tarvitaan, niin voisi olla semmoinen lähtökohtainen analyysi. Ja sieltä avaisana on, että se laskee lukujen keskiarvo. Kaivelin tuohon matemaattisesti hienolta näyttävän kaavan, mitä tarkoittaa keskiarvo, joka näyttää paljon monimutkaisemmalta kuin mitä se on. Mutta me tästä voidaan ruveta katselemaan myös näitä tietoja, että mitä tänne on tarkoitus tulla käsittelyyn. Eli meillä on itsessään se keskiarvo. Sitten meillä on ne yksittäiset luvut ja niiden summa. Meillä on lukujen määrä. Ja sitten ne yksittäiset luvut tietenkin. Mutta me pystytään yksittäiset luvut ja niiden summa aina ilmoittamaan niin kuin kahdella tiedolla, että se on se summa ja aina seuraava siihen summaan lisättävä luku. No joo, lähdetäänpä tällä liikkeelle. Ja mä otan tästä tämän tehtävän annon ja otetaan se tänne kommentteihin. Vähän siistitään tuota, miltä tää näyttää. No. Ja nyt meidän äskeisen analyysin mukaan sinne tulee niitä lukuja, eli positiivisia reaalilukuja. No, yksi niistä on tämä luku. Ja me voidaan käyttää siinä 0.0 alkuarvoa. Eilen taisi olla jo reflektiokerralla vähän puhetta ja kysymyksiä tuosta, että onko se aina pakko olla tuo 0.0. No, tarkkaan ottaen ei tarvi. Se voi olla double-luku on 0. Ja se muuttaa se sisäisesti vaan tuohon 0.0-tyyppiseen esitykseen. Mutta mä oon yleensä tottunut laittamaan tuon tuossa muodossa, että se on itsellekin muistina, että hei, tässä nyt pitää huomioida myös ne desimaaliosat. Ja lukujen summa oli myös, ja koska meillä on käytössä nuo reaaliluvut ja niiden summa, niin se on myös reaalilukutyyppinen tieto se itsekin. Ja kun puhutaan summista, niin me voidaan alustaa nollaan, eikä tarvitse huolehtia, että se aiheuttaisi jotakin ongelmia. No, sitten siellä oli se keskiarvon laskentaan. Tarvittava tieto oli se syötettyjen numeroiden määrä. Ja koska se on määrä tämmöinen hyvin diskreetti tieto, niin se voi olla kokonaisluku. Ja sitten vielä se lopputuloksen paikka. No. Meillä on pari tyyppistä tietoa. Meillä on kokonaisluku ja meillä on reaaliluku. Okei, tästä lähdetään liikkeelle. Ja ohjelma laskee syötettyjen positiivisten lukujen keskiarvon ja näin ollen se lopettaa sen lukemisen silloin, kun sinne annetaan negatiivinen arvo. Ja while oli rakenne, jota piti käyttää, okei. No while luku on suurempi tai yhtä kuin 0. Okei, meillä on aina pieniä niin kuin hankaluuksia sen reaaliluvun kanssa vertailua, jos me tehdään, muistatte ehkä jotkut sieltä reflektiokerralta, niin katsottiin sitä double-tyypin tarkkuutta ja mikä ongelma siinä on, mutta jos alkaa tulla ongelmia, niin sitten voidaan palata siihen, voidaan lähteä nyt tässä vaiheessa tämmöisellä vertailulla liikkeelle, eli niin kauan kuin se syötetty luku on positiivinen, niin tehdään jotakin. Tulostetaan kehote. Anna reaaliluku, negatiivinen arvo lopettaa. Ja pistetään pikkuinen kehote väkäneen sinne. No nyt tämähän on jo semmoista, mitä me ollaan monasti tehty, eli reaaliluvun lukeminen scanfilla. Ja sen formaattimerkki oli tuo prosentti LF. Ja sitten otetaan sinne et-merkki, eli osoite, että tuonne luetaan.
ja se on se luku muuttuja. Ja jos mietitte nytten viime osan asioihin toistorakenteisiin, niin mitkä 4 osaa piti olla toistorakenteessa, niin ne oli alustus, toistoehto, suoritettavat lauseet ja päivitysosa. Ja nyt me ollaan kaikki ne jo tehty, eli meillä on alustus täällä omanaan, luku on 0.0. Meillä on toistoehto, luku on suurempi tai yhtä kuin 0. Meillä on toistettavat lauseet, printf ja scanf. Ja nyt tämä scanf samalla on myös se päivitysosa, mikä mahdollistaa lukuarvon muuttumisen. Eli tämmöinen flashback viime viikon asioihin vielä tässä samassa yhteydessä. Nyt kun me tehdään keskiarvon laskua, niin sehän on niiden syötettyjen lukujen summa jaettuna noiden lukujen määrällä. Ja siksi meidän pitää tehdä se tarkistus vielä tässä, että jos se on syötetty luku semmoinen, mikä ei ole se lopetusmerkki, niin me tehdään sitä keskiarvon laskentaa. Tai sitä keskiarvon laskentaa mahdollistavia toimintoja. Eli tuo sama ehto. Jos luku on suurempi tai yhtä kuin 0, niin tehdään jotakin. Ja tämä nyt on vaan sitä kertaa varten, kun tuolle lukuun tulee se miinusluku, niin sitten hypätään tämä laskukaava ohi. Summa on summa plus luku. Ja jos nytten katsotaan, niin täällä kaavassa se on nytten tämä viivan yläpuolinen osa, jota hoidetaan tuolla koodin pätkällä. Sen lisäksi meidän pitää päivittää tuota lukumääräarvoa ja kasvattaa sitä yhdellä. Ja koska tämä kerran aiheena on muun muassa inkrementointi, niin käytetään tuossa tuota pikanotaatiota. Itse asiassa me voitaisiin tehdä se pikanotaatio tähän edelliseenkin. Joo, tehdäänpä se näin. Että tämä on sama asia. Mä kommentoin tuohon näkyville, että tämä sama asia voi tehdä joko näin, tai sitten summa plus on luku. Sama asia. No, se kiertää sitten tuota while-silmukkaa niin kauan, kunnes sinne syötetään tuossa vaiheessa se negatiivinen luku. Se hyppää nuo kohdat yli, ja tässä kohdassa menee takaisin whileen, tarkistaa ehdon, okei, toistoehto ei ole enää tosi, hypätään tänne ja jatketaan tästä eteenpäin. Ja nytten meillä on tiedossa se osamäärän yläpuolinen summa, ja jakajassa oleva syötettyjen lukujen määrä. Ja meidän pitää tehdä vaan se jakolasku. Keskiarvo on summa jaettuna lukumäärällä. Ideaalitapauksessa tämä menee ihan näin, mutta meillä on muutamia semmoisia ongelmakohtia, mitkä pitää varmistaa, että otetaan huomioon. Kuten esimerkiksi se, että lukumäärä on kokonaisluku. No okei, summa on double, mutta mä haluan pelata varman päälle ja muuttaa tämän lukumääränkin hetkellisesti tässä eksplisiittisellä tyypin muutoksella reaaliluvuksi. Hetkeksi vaan. Tämän laskun ajaksi. Okei, se on yksi ongelma vältetty, eli me taataan, että keskiarvo muuttujaan ei vahingossa tipaha jotakin desimaaleja pois. Toinen, mitä pitäisi varmaan tarkistella, on tuo lukumäärä ja miksei tuo summankin tiedot ennen kuin me lähdetään tekemään jakolaskua, että onko ne 0. Tietokoneohjelmat ei tykkää, jos yritetään jakaa 0. Joten tehdään tähän ympärille if-rakenne. Me tarkistetaan ensiksi, että onko lukumäärä eri suuri kuin 0. Ja koska nyt lähdettiin tarkistelemaan, niin käytetään näitä loogisia operaattoreita, mitkä on myös niin kuin tässä tämän viikon aiheessa, niin sanotaan, että tuon summankin pitää olla eri suuri kuin 0. Tämä on lähinnä nyt, että tuo lukumäärän pitää olla
ehdottomasti eri suuri kuin nolla, mutta jos summa on nolla, niin me tehdään vaan käytännössä pikkasen nopeutusta, että ei tarvitse laskea tuota jakolaskua. Me tiedetään jo, että nolla jaetaan sen millä vaan, ei nollalla, niin siitä tulee tulokseksi nolla. Niin. Tehdään semmoinen pikku oikotie tähän mukaan. Ja noin. Nytten tuo keskiarvo lasketaan ainoastaan siinä tilanteessa, että summa ja lukumäärä on molemmat eri suuri kuin nolla, koska jos toinen on nolla, niin joka tapauksessa keskiarvoon tulisi tulokseksi niin kuin, no, nolla, jos summa on nolla ja not a number, jos tuo lukumäärä olisi nolla, mutta me voidaan käyttäjän kannalta ilmoittaa, että nolla tuli joka tapauksessa. Ja koska keskiarvo muuttuja on alustettu nollaksi täällä alussa, niin jos tätä riviä täällä, millä lasketaan tuo jakolasku, niin ei tehdä. Keskiarvo jää nollaksi, mikä meille kyllä käy, joten me voidaan tässä vaan sitten joka tapauksessa tulostaa tuon keskiarvon ulos. Työttömiesi lukujen keskiarvo on, ja nytten se piti olla 2 desimaalin tarkkuudella, niin annetaan .2 tuohon LF. Ja annetaan sinne nytten vaikka rivinvaihto vielä loppuunkin. Ja tulostetaan keskiarvomuuttujan sisältö. No. Talletetaan, käännetään, suoritetaan. Ja sitten annetaan arvoja. 5.0, 5.5 ja 6.0 ja -3. Sillä nyt ei ole. Syöttämisen lukujen keskiarvo on 5.0. Okei. Testataan vielä, että mitä tapahtuu, jos tähän annetaan suoraan negatiivinen luku. Okei. Keskiarvo on 0 edelleen. Eli tämä nyt on se, mitä me tehdään, kun lukumäärä on 0. Niin hypätään vaan tuo yli ja tulostetaan tuo oletusarvo tuolta keskiarvo. No, tehdäänpä tämä nyt sitten ja katsotaan, mitä tämä sanoo tuolla meidän tarkistimessa. Otetaan muokkaa sivuun näkyville. Mä otan täältä vaan tämän kommenttiosan pois. Sitä nyt ei tarvitse tässä tarkistimelle asti pistää. Se ei kyllä mitään haittaa siellä. Ja sitten testataan. Ja hurahti läpi. No, siinä oli se toinen kohta, mitä sanottiin, että kokeile myös, miten ohjelma käyttäytyy, kun unohdat tuon et-merkin tuosta lukumuuttujasta. No, tai lukumuuttujan lukemisesta. Ensinnäkin tuo varoittelee jo tuolla tuo kääntäjä. Mutta jos me siitä huolimatta mennään eteenpäin, niin heti kun se yrittää lukea jotakin, niin jysähtää ja ei pääse ohjelmasuorituksessaan eteenpäin. Siinä on syy se, miksi tuohon annetaan tuo osoiteoperaattori, mutta jos sitä ei muista, niin se kyllä aiheuttaa sitten vähän oudon näköisiä virheilmoituksia. Tämmöinen.